Kappale 6. Pedro ja Hanna etsivät asuntoa. Asuntoilmoitus. Kotitalo.com. Vuokralle annetaan 45 neliömetriä, vuokra 870 € per kuukausi plus vesimaksu 14 € per henkilö per kuukausi. 2 huonetta, keittiö ja parveke. Puistotie 20, Helsinki. Hyväkuntoinen valoisa kaksio kerrostalossa Lehtelässä. Rauhallinen sijainti puistotiellä viihtyisällä alueella. 3. kerros, ei hissiä. Asunnossa on pieni parveke. Isossa keittiössä on tilaa ruokapöydälle. Sauna ja pesutupa ovat kellarissa. Parkkipaikat etupihalla. Vapaa 1. syyskuuta. Vuokratakuu 2 kuukauden vuokra. Yhteydenotot sähköpostitse. Vuokranantaja Heikki Jussila. hpjussila@netbox.fi. Hanna, katso. Tämä näyttää hyvältä. Onko se kaksio? Joo, on. 45 neliötä. Missä päin se on? Odota, minä katson. Tämä on Lehtelässä, puistotiellä. Eikö se ole ihan kiva alue? Joo, on. Lehtelästä menee juna keskustaan. Paljonko sen vuokra on? 870 € plus vesimaksut. Oho, hirveän kallis. Niin on. Mutta mennäänkö silti katsomaan? Mennään vaan. Milloin siellä on näyttö? En minä tiedä. Tässä on vain sähköpostiosoite. Okei. No täytyy sitten kirjoittaa ja kysyä. Kappale 6. Muutto. On iltapäivä. Mäkelät istuvat keittiössä ja syövät lounasta. Kalle katsoo ulos ikkunasta. Pihalle ajaa iso pakettiauto. Mies nostaa autosta monta ruskeaa laatikkoa kadulle. Nainen kantaa laatikot kadulta sisään taloon. Emma ja Kalle menevät ulos. He haluavat nähdä, mitä pihalla tapahtuu. Hei, kuka sinä olet? Hei, minä olen Pedro. Muutan tänään asuntoon numero 5. Minä olen Kalle ja tässä on Emma. Me asumme numerossa 6. Sinä olet meidän uusi naapuri. Hauska tavata. Tarvitsetko apua? Joo, kiitos. Mitä minä voin tehdä? Vie vaikka tämä lamppu pöydälle olohuoneeseen. Entä minä? No, ota tuo pieni laatikko ja vie se keittiöön. Minä kannan nämä tuolit. Käyn ensin kellarissa ja tulen sitten. Okei, me menemme jo ylös. Onko ovi auki? Ei, mutta minun tyttöystävä Hanna on kotona. Kappale 6. Pedro ja Hanna etsivät asuntoa. Asuntoilmoitus. Kotitalo.com. Vuokralle annetaan 45 neliömetriä, vuokra 870 € per kuukausi plus vesimaksu 14 € per henkilö per kuukausi. 2 huonetta, keittiö ja parveke. Puistotie 20, Helsinki. Hyväkuntoinen valoisa kaksio kerrostalossa Lehtelässä.
Rauhallinen sijainti puistotiellä viihtyisällä alueella. 3. kerros, ei hissiä. Asunnossa on pieni parveke. Isossa keittiössä on tilaa ruokapöydälle. Sauna ja pesutupa ovat kellarissa. Parkkipaikat etupihalla. Vapaa 1. syyskuuta. Vuokratakuu 2 kuukauden vuokra. Yhteydenotot sähköpostitse. Vuokranantaja Heikki Jussila. hpjussila@netbox.fi. Hanna, katso. Tämä näyttää hyvältä. Onko se kaksio? Joo, on. 45 neliötä. Missä päin se on? Odota, minä katson. Tämä on Lehtelässä, puistotiellä. Eikö se ole ihan kiva alue? Joo, on. Lehtelästä menee juna keskustaan. Paljonko sen vuokra on? 870 € plus vesimaksut. Oho, hirveän kallis. Niin on. Mutta mennäänkö silti katsomaan? Mennään vaan. Milloin siellä on näyttö? En minä tiedä. Tässä on vain sähköpostiosoite. Okei. No täytyy sitten kirjoittaa ja kysyä. Kappale 6. Muutto. On iltapäivä. Mäkelät istuvat keittiössä ja syövät lounasta. Kalle katsoo ulos ikkunasta. Pihalle ajaa iso pakettiauto. Mies nostaa autosta monta ruskeaa laatikkoa kadulle. Nainen kantaa laatikot kadulta sisään taloon. Emma ja Kalle menevät ulos. He haluavat nähdä, mitä pihalla tapahtuu. Hei, kuka sinä olet? Hei, minä olen Pedro. Muutan tänään asuntoon numero 5. Minä olen Kalle ja tässä on Emma. Me asumme numerossa 6. Sinä olet meidän uusi naapuri. Hauska tavata. Tarvitsetko apua? Joo, kiitos. Mitä minä voin tehdä? Vie vaikka tämä lamppu pöydälle olohuoneeseen. Entä minä? No, ota tuo pieni laatikko ja vie se keittiöön. Minä kannan nämä tuolit. Käyn ensin kellarissa ja tulen sitten. Okei, me menemme jo ylös. Onko ovi auki? Ei, mutta minun tyttöystävä Hanna on kotona. Kappale 6. Pedro ja Hanna etsii asuntoa. Puhekielinen. Hanna, kato, tää näyttää hyvältä. Onko se kaksio? Joo, on. 45 neliöä. Missä päin se on? Odota, mä katon. Tää on Lehtelässä, puistotiellä. Eikö se ole ihan kiva alue? Joo, on. Lehtelästä menee juna keskustaan. Paljonko sen vuokra on? 870 € plus vesimaksut. Oho, hirveän kallis. Niin on. Mut mennäänkö silti katsomaan? Mennään vaan. Milloin siellä on näyttö? En mä tiedä. Tässä on vaan sähköpostiosoite. Okei. No täytyy sit kirjoittaa ja kysyä. Kappale 6. Muutto. On iltapäivä. Mäkelät istuvat keittiössä ja syövät lounasta. Kalle katsoo ulos ikkunasta. Pihalle ajaa iso pakettiauto. Mies nostaa autosta monta ruskeaa laatikkoa kadulle. Nainen kantaa laatikot kadulta sisään taloon. Emma ja Kalle menevät ulos.
He haluavat nähdä, mitä pihalla tapahtuu. Hei, kuka sä oot? Hei, mä oon Pedro. Mä muutan tänään asuntoon numero 5. Mä oon Kalle ja tässä on Emma. Me asutaan numerossa 6. Sä oot meidän uusi naapuri. Hauska tavata. Tarviiks sä apua? Joo, kiitos. Mitä mä voin tehdä? Vie vaikka tää lamppu pöydälle olohuoneeseen. Entä mä? No, ota toi pieni laatikko ja vie se keittiöön. Mä kannan nää tuolit. Mä käyn ensin kellarissa ja tuun sit. Okei, me mennään jo ylös. Onks ovi auki? Ei, mut mun tyttöystävä Hanna on kotona.